kohti yks. Vielä, vielä. Keskemmälle. Ja nyt jo mukaan siihen. Kahta sille kahta metriä edunnaittaa, kun lähtee. Haastaa! Mene! Ole hyvä syöttö, noita halutaan. Siellä Elsa, älä putoa enempää välitiimaan. Ja sitten kumpi merkkaa sen kärjen. Kieli lähellä. Erkki töitä siellä liikettä. Erkki! Ylemmäs, ylemmäs. Mini, lähemmäs tuki. Ja mennään, palossa. Lähetään niitä, ei tarvitse jahdata. Ottakaa lähetä, se puolustuu. Ottakaa niin vapaus. Lähetään niitä.
Yeah.
Käänny Siiri! Tänne päin. Pinkki.
Alaspäin! Puto, puto! Kasi tuki siihen hellalle. Alaspäin! Ipsu tasa painata! Matsku painataan! Aino! Kini! Pari terävää surppia ja ne on niin teräviä. Liikkuu tukijallalle. Alaspäin, pikki! Pudota!
vastaan, Siiri! Siiri. Sisi. Ja se vaan lukii enemmän, että tullaan sitä kautta. Ei pakko kääntyä itse siellä. Jos prässäätti, sit prässää kovaa! Paitsi jos vaanella nosta vaan ylemmäs. Niin kato linja laaja, siis mennään. Parempi vaan kun vielä vaan nostaa, niin tulee tilaa sinne selustaan. Hallo. Aina lähtee pihalla. Tupi minuuttia!
tippuu, sen jälkeen ellimit on sovittu. Kun toisella jalka vapaa.
pystyy. Epsu, takaviistoa, kun menet noin pieneen kulmaan. Meillä kääntää vielä keskelle. Ella tipsu, putoo vähän. Elsa puolusta eteenpäin. Sisi ja Elsa, se ei voi päätyä, se kärki siitä ja edessä. Ei tule Eltsu! Eltsu, olemme paitsioon! Kääntyy, kääntyy! Apu siihen lähemmäs! Nopeammin! Nyt karkasi Tomasta! Nouse vaan Siiri, siihen tule vaan! Lättä linja vaan pois! Siiri! No tossa lähin! Tulee vaan pallollista kohti, otat sen syöttölinjan pois, ettei se pysty pelaamaan sinne. Vielä vaan! Thank you.
Viisi. Ja nopeammin! Elli! Elli, molemmat hölkällä väärällä puolella. Toisen on otettava vastaan. Lähde sitten etutolpan kohdalta, peruuta, peruuta, peruuta. Vieläkin. Ylemmäs, pinkki. Allu taas ylemmäs. Allu ylemmäs. Puhukaa siellä, jos on tulossa selkään joku. Viida, Viida.
Nostakaa, nostakaa! Etutolppa ei 5 metriä etupuolella. Nyt pikki peliä. Liikettä nyt tehdä. Siiri tulee kohti! Aalita, hyvä torjunta! Nostakaa nyt. Hakekaa Elli, liiku siellä kentällä. Siihen, missä menee. Tämä menee. Ei, se ei laa just näin. Ei vaan, nyt on mehdä käy. Aina siihen vaan.
Elli! Mitä sovittiin? Elli! Elli! Takaisin Ellalle, jos ei pystytä meneen ylöspäin. Vähän voisi vartaanolla koittaa puolustaa välillä eikä räntäillä perässä. Koppaa kiinni välillä. Elli, 3 metriä taaemmas peruta. Siitä lähdet eteenpäin. Elli! Oli hyvä hankaus.
pystytään vaikka. Tosiaan sitten kun näin yhdessä, niin se pakille on noin lähelle tuenne. Tosi lähelle tuen. Aika arvitaan. Älä häviä siinä niitä kappaleja. Tunnista pallotilanne. Pallu, jos prässi on noin ylhäällä, niin pistäpä pitkä välillä. Tule, Siiri!
Pallo uusi yritys puolelle kovempaa. Pallo. Sofia laittaa Elli ja Erkkiä ylämmäs. Vinkki ylemmäs. Jaa. Erika, Elli ihan auki, niin pallo liikkeelle. Eli liikku kohti! Liikkeeseen mukaan nyt! Ja kohti! Hyvä oli hou! Pallolle!
Erika. Siiri. Yes, Vaini! Ja vielä!